Copy.
Tipuin alas. Joo, mä tankkaan. Mä koen pesta. Ei, mä laitan helppoa. Vedä vaan, vedä vaan. Tankas toi. Seuraava on viimeinen, mikä tehdään. Se tulee olemaan olemassa keltainen. Kertoo 5 minuuttia. Mä tulen. Ei tarvii, ei tarvii. Tulee myös. Noniin. Strau. Kolme alas keltainen klubi. Ylös kuuta Black Light. Okei, bossia. Murta tulee jo. Heille kokeita me ylös. Tulee. Viime mennään tänne. Bossin päälle mennään seuraavaksi. Underground. Atomic engine, nachu never back down.